tervetuloa Astu tarinaa -ohjelmaan. Silloin tällöin saamme erityisvieraita sellaisilta vaikutuspaikoilta, jossa ollaan meidän kaikkien asialla. Monta kertaa nämä ihmiset ovat ihmisiä, joita kyllä helppo arvostella ja helppo katsoa heidän tekemisiään tai tekemättä jättämisiään, mutta monta kertaa ei tajuta eikä ymmärretä, millainen historia heillä on ja mistä historiasta käsin he palvelutehtävänsä tekevät. Useimmat todella suurella sydämellä, niin kuin Mika Niikko, joka on tänään vieraana. Tervetuloa, kansanedustaja Mika Niikko. Kiitoksia, Markku. Ilo saada pitää sinua vieraana tässä hetkessä ja ihan sellainen irtiotto kaikesta kansan edustajuudesta. Ja nyt ei kohdata niin kuin sitä virkamiestä, vaan kohdataan mies, joka on omassa elämässään kokenut monia asioita. Ja sinä olet kotoisin Korsosta. No näinhän voi sanoa, koska lähes ikäni on Korsossa asunut. Toki on syntynyt Lahdessa ja asunut kumminkin pääasiassa Vantaalaan ihan pienestä saakka. Että tämä irtiotto tästä kansanedustajan tehtävästä ei ole kovinkaan helppoa, koska nyt kun olen itse ollut kohta 8 vuotta kansanedustajana, niin välillä näiden niin kuin asioiden poissaaminen päiväjärjestyksestä on aika haasteellista, koska eihän meidän tarvitse lähteä kovesta ulos vaikka arkisilla asioilla, niin se työ seuraa perässä jonkun kautta kuitenkin. Niin, että se ei ole virka-aika, vaan se on tavallaan sidottu koko elämään se tehtävä, jonka keskellä on. Se on vähän kuin seurakunnan pastorin tehtävä, että eihän pastorikaan pääse sitä kutsumustaan ja tehtävään karkkuun, kun se lähtee eteenpäin. Ja hyvä niin, mun mielestä niin pitää ollakin, että Suomessa on kuitenkin matala kynnys kohdata päättäjää. Mutta sulla on semmoinen erityinen etu, sanotaan moniin sellaisiin ihmisiin nähden, jotka tavallaan tulee vaikka koulutukseen ja monen muun kautta ikään kuin ohjautuu tuonne päättäjäpaikalle. Sä oot nähnyt elämää, ollut elämässä mukana ja tuo sinun kirja, joka on Pysäyttämätön, on se on aika koskettava kirja siinä kaikessa rehellisyydessä, mitä se on. Niin kerropa vähän sun lapsuudesta ja nuoruudesta. Minkälaisia asioita niin kuin koet sellaisena ikään kuin kääntöpaikkoina siellä elämän eri vaiheissa? Joo. Jokaisella meillähän on oma historia, mistä me ollaan elämässä ponnistettu eteenpäin. Ja sitä kautta ainakin oma elämän kautta pystyy hyvin samaistumaan niihin perheisiin ja niihin nuoriin ja tilanteisiin, jossa elämä ei mene niin kuin hyvin kirjoitusten mukaan, ei onnistu suunnitelmat. Ja mä oon ihan tietysti tavallaan 70-luvun perheestä niin kuin keskimmäinen sisaruksista, jossa elettiin Myyrmäessä silloin lapsuus ja isä oli rakennusinsinööri ja äiti ja ravintolatarjoilija ja elettiin sitä perus 70-luvun elämää. Silloinhan lasten kasvatus oli hyvin vapaata, että aika vapaasti saatiin liikkua päivät, kun vanhemmat tuli töissä koulun jälkeen ja omatoimisesti suorittaa asioita, joka oli hyvä. Tänä päivänä varmaan lastensuojelun viranomaiset tulisivat väliin, jos niin vapaasti lapset saisivat toimia, mutta meillä se käännekohta tavallaan tapahtui siinä, kun olin 12-vuotias, kun vanhemmat erosivat. Ja eroa ennen tietysti perheessähän tapahtui erilaisia asioita ja meillä se niin sitten näyttäytyi tietysti viikonloppuisin, kun vanhemmat ottivat yhteen alkoholin siivittämänä ja sitten me joudumme eron johdosta lastenkotiin. Seutulan Tammerinteen lastenkotiin ja kyllä se oli semmoinen musertava hetki, kun ymmärsi sen yhtäkkiä, että nyt erotettiin. Joo. Ehkä pysyvästi vanhemmista meidät ja silloin lapsuus loppui, sanotaan 12-vuotiaan. Vilkasin sun silmiä vaan tuossa, kun sä sanoit tuon eron, niin tavallaan vielä tänäkin päivänä sillä on niin kuin oma merkityksensä. Niin osaatko yhtään kuvata, minkälainen tunne se voi olla, kun monesti aikuiset ajattelee, nämä on aikuisten juttuja ja me tehdään omia valintoja, mutta miltä se tuntui pienessä pojassa ja teillä niin kuin sisaruksina, puhuitteko te koskaan? No, sehän tulee tavallaan niin kuin aivan puun takaa. Eihän sitä voi aavistaa, vaikka vanhemmilla on vaikeuksia ja riitoja, että he eroavat. Ja sitten toinen vanhemmista katoaa pitkäksi aikaa elämästä pois, kuten meidän kohdalla isä. Ja mä oon niin kuin kirjassani, kuten pyysit tämän kirjan myös ottaa mukaan, niin kuvannut nämä tunteet siitä, että se on aika tyhjä olo. Ja
se turvattomuus, siinä tulee ensimmäisenä se oma riittämättömyys, että lapsi alkaa helposti myös itseänsä siinä tutkiskella siitä, että mikä minussa on vika tai mikä meni pieleen. Ja siihen tilanteeseen, jos ei saa jotain muita aikuisia tai turvallisia vanhempia ihmisiä rinnalle, niin äkkiä sitä lähtee mukaan erilaisiin huonoihin valintoihin, kuten minun kohdalla kävi ja minun siskoni ja veljeni kohdalla kävi. Joo. No, eli tavallaan oirehtii sitten sillä tavalla, että rupeaa tekemään tavallaan asioita, joita ei ehkä siinä turvallisessa kodin ilmapiirissä olisi tehnyt. No kenellekään 12-vuotiaille ei tule mieleen varmaan ensimmäisenä juoda alkoholia niin, että sammuu lumihanke ja meinaa kuolla siihen, kuten minun ensimmäinen humalani oli uuden vuoden aattona. Ja nämä kaikki on tietysti jostain tulleet nämä rajojen rikkomiset ja uskollukset ja kokeilut, eli siitä ympäristöstä, missä eletään, niin sieltähän ne opitaan ne tavat. Ja sinänsä niin kuin toivoisin itse ainakin, että vanhemmilla, joilla on perheessä vaikeuksia, kuten mun lähipiirissä monella on varmasti ollut, ja meillä itse kullakin on vaikeuksia aikaa jo. Myös omassa avioliitossa on haasteet, että on 17-vuotta ollut naimisesta. Miehenä tiedetään, että ei se ole helppoa. Niin siitä huolimatta niin kuin pystyy asiat sopii ja ratkaista vaikka lasten tähden. Ja ei meillä ole helppo elämä kellekään luvattu, mutta lasten kärsimysten niin kuin välttämiseksi niin meidän pitäisi yhteiskunnassa enemmän tukea perheitä näissä kriisitilanteissa. Kyllä. Kerro vähän siitä sun nuoruudesta ihan omin sanoja, vähän niin kuin korsulaisella aksentilla, niin. Että millaista se oli niin kuin käytännössä, koska tuota kirjaa kun lukee, niin siellä on paljon väkivaltaa, siellä on päihteitä. Siellä on onnistuneita ihmissuhteita epäonnistuneissa elämäntilanteissa, niin minkälainen kompo se oli niin kuin sun kohdalla? No mulla mä lähdin hakemaan sitä varmaan lapsuudesta saakka sitä hyväksynnän rakkauden kokemusta siitä ympäristöstä, mihin mä ohjaudun. Et mä ruvettiin nuorena siitä 12-ikäisestä asti käyttää alkoholia ja viikonloppuisin juotiin. Ja sitten se alkoi kiihtyä, ikään tuli lisää, niin kyllä mä jo 6.-7. luokkalaisena joka viikonloppu kuppi otettiin ja kuitenkin tavallaan koko ajan tavoitteli jotain sellaista tunnetta, että mä oon rakastettu tai mä saan rakastaa ja sitä nuorena miehenä lähti hakemaan niitä suhteita sitten parisuhteiden kautta sitä kokemusta ja tuntui aina, että jotenkin se karkasi se rakkaus tai se joku täydellinen juttu ja mulla kesti se 24-vuoteen asti, käytännössä 10 vuotta meni aikapään määrätiedottomasti eteenpäin ja en koskaan löytänyt sitä täydellistä rakkauden kokemusta. Tuliko sulle, kun tänä päivänä nämä hengelliset asiat on sulle tuttuja ja arvokkaita ja sieltä arvopohjasta nousit, niin oliko sulla lapsuudessa tai tuliko sulle vastaan missään nämä hengelliset asiat? Näkyykö ne suomalaisessa yhteiskunnassa? No ei ne ainakaan siinä meidän perheessä näkynyt missään vaiheessa, että kyllä meillä uutena vuotena niitä tinoja poltettiin ja jouluna joulupukkia katseltiin ja niin päin pois. Mutta sitten omassa elämässä se alkoi näkyä siten, että silloin kun mulla oli ahdistavia hetkiä nuorena aikuisena varsinkin ollessa, niin mä hyvin useasti eksyin näihin T-tupiin, niin sanottuihin T-tupiin, mitä tuolla kadulla oli pusseissa ihan aikaa paljon, missä tarvittiin kahvia ja hengellistä sanomaa ja mä kävin varmaan 10 eri tämmöisissä T-tupa-tyyppisissä paikoissa yleensä päissäni keskustelemassa ja paha oloa purkamassa. Ja sieltä kautta mä sain semmoiset niin kuin kokemukset ensimmäisen kerran elämässä, että jotenkin asioilla voi olla toivoa ja merkitystä. Ja sieltä mä sain ensimmäisen kerran elämässäni semmoisen niin kuin kipinän siihen, että jos sittenkin on jotain suurempaa kuin tämä näkyvä ajallinen elämä, mitä minä elän. Että jos joku korkeampi voima, jota jumalaksi kutsumme, niin voisi auttaa mua, niin mä lähdin tavallaan sitä niin sanotusti etsimään. Ja kiitos Jumalalle löysinkin sen sitten 24-vuotiaana. No, minkälaisia nämä uskoot näissä T-tuvissa on, että oliko ne sulle, edustiko ne katu uskottavuutta vai oliko ne niin kuin eri planeetalta tuotuja ihmisiä vai muistatko yhtään minkälainen vaikutus? Katoit sä, että mistä nämä on laskeutunut? Ne nimenomaan oli sit samasta ympäristöstä, missä itse elin. Eli yleensä näistä katotyötä tekevät kristilliset seurakunnat ja uskovat, niin ne on itse elänyt useat heistä sen vastaavalla se elämä. Eli ovat menneet aika pohjalle tai muuten elämässä epäonnistuneet ja umpikujassaan etsineet apua sitten niin kuin
muualta. Ja yleensä ihmisen elämään kuuluu, ainakin minun elämäni kuuluu voimakkaasti se, että kun kaikki omat keinot oli kokeiltu ensin. Mm. Oli mitä tahansa polkua kokeiltu, niin huomasin joka kerta, että mä en saanut ikinä rauhaa sydämellä. Mä en saanut sitä niin kuin tyydytystä tänne henkiseen minään. Ja kuitenkin sitten, kun mä käytin tätä vuorovaikutusta ja rukoiltiinkin monesti, niin mä sain aina semmoisen lohduttavan ja toivon tunteen. Ja sitten erään kerran monen prosessin kautta jätän kertomatta, miten uskansin mennä hengelliseen tilaisuuteen selvinpäin. Vuonna 1991 Korson helluntaiseurakuntaa, niin siellä ekan kerran menin sillä mentaliteetillä, että mä haluan ottaa selvää tästä jumalahommasta, että onko tämä totta vai tarua. Ja siellä sen rukouskokouksen jälkeen mun silloinen naapuri, joka on entinen tämmöinen katukaveri kanssa, Timo Valtonen, tuli kysymään kokouksen jälkeen, että Ilari, mä teen yhden kysymyksen sulle, niin kun lähdet pois täältä seurakunnasta. Että haluatko saada rauhan ja pelastusvarmuuden? Mm. Ja mä muistan vielä kuin edellisen päivän sen, kun sitä rauhaa tarjosi tavallaan. Mä sanoin Timolle, että en mä sitä pelastuksesta niinkään tiedä tarvitsen, kun mä sitä, mutta mä tarvitsen sen rauhaa. Että mistä mä saan sen rauhan, koska mulla oli valtava paha olo ja rauhoittomuus. Mun elämähän oli hyvin traagista, koska mä meinasin menehtyä siinä muutaman kerran ennen tätä, tätä hengellistä etsikkoaikaa. Ja Timo sanoi mulle näin, että mä teen yhden kysymyksen sulle vaan, että haluatko, että mä rukoillaan sun puolesta? Että mä rukoillaan, niin saan sitä rauhaa. Ja mä sanoin, että jos se siinä on, niin rukoilkaa mun puolesta, mutta muistattiinpa, että mä haluan tulla uskovaisesti. Että mulla on viikonloppuna menoja ja you know. Mutta anna se rauha mulle. Ja. No siinä sitten mentiin, en tiedä onko tämä perinteinen tapa nyt seurakunnissa, että pyydettiin mennä polville ja laskettiin kädet pään päälle ja ruvettiin rukoilemaan. Ja. Timo sanoikin sitten näin, että rukoile mun perässä. Ja Timo sanoi näin, että uskon, että Jumala on olemassa, että on tehnyt paljon syntiä sua vastaan. Ja tämä oli helppo yhtyä tämmöiseen rukoukseen, koska olin sanonut semmoisen yhden vastauksen, jota pidin mahdottomana rukouksessa ennen tätä. Sitten se sanoi näin, että olen syntinen ihminen, että Jeesus, anna mun synnit anteeksi. Ja tuu Jeesus mun sydämeen asumaan. Ja tämän kun mä omalla suulla sanoin, niin sitten tapahtui se ihme, minkä niin kuin jokainen usko on tullut, on tavallaan tai toisella kokenut. Mä koen sen hyvin voimakkaasti. Mä koen, kun ihan kuin semmoinen musta iso kivi tai joku juttu olisi otettu täältä pois. Mä katsoin vielä, kun ne rukoili siinä, että mitä nämä tekee nämä uskot niin sanotusti. Ne oli silmätkin ja rukoili. Ja katsoin, tiedätkö, semmoinen musta iso kivi, semmoinen möykky olisi otettu pois täältä. Se vaan hävisi. Siinä on otettiin rukouksen aikana. Ja sitten laskutui valtava rauha. Semmoinen tuli semmoinen pyhän hengen läsnäolo, se tuli ylhäältä alaspäin. Ja mä ymmärsin välittömästi, että hyvänä aika, mä tulin uskoa. Ja siinä mä tein oman prosessipäätöksen siinä, kumminkin sen lyhyen muutaman minuutin aikana, että jos uskon tulla on näin hyvä asia, niin tämä haluan pitää. Ja siinähän tapahtui, niin kuin Raamattu sanoo, että Jeesus Kristus tuli henkensä kautta sydämeen asumaan. Ja mä ymmärsin ekan kerran se, mitä on tulla pimeydestä valkeuteen ihan kirjaimellisesti. Ja tätä ihmettä ja tätä tarinaa on hirveän vaikea tavallaan jakaa ihmisille, jotka on tullut sieltä pimeästä, mustasta, ahdistavasta elämää vapauteen. Mutta se on vähän sama kuin jos mä kertoisin, miltä maistuu banaani ja sä tykkäsit sen banaaniin. Niin kyllä ne makuvivahteet on vaikea kuvata. Kyllä. Voi vaan sanoa, että hyvää on mansikkakin. Mutta kyllä tämä on siis jotain ennenkuulumatonta. On se, kun Jumala kohtaa ihmistä. Ja mä kiitän siitä seurakuntia ennen kaikkea uskovia, jotka rukoilivat mun puolesta monta vuotta ennen uskoon tuloa. Sä mainitsit tuossa ohimenne ja se tuossa elämänkuviossa on aika tavallista, että elämä päättyy ennen aikoja. Sä sanoit, että sulla oli pari kertaa tosi tiukka tilanne ja olisi voinut niin kun matka päättyä siihen, niin pystytkö kertoa lyhyesti, minkälaiset tilanteet ja miten sä suhtaudut sen jälkeen niihin asioihin, kun tajusit, että sut oli ikään kuin varjeltu vai mitä sanaa käyttäisi? No tämähän julkista tietoa, mä oon kirjassanikin sen kertonut, että mulla oli semmoinen tilanne elämässä, että eräs mies oli tehnyt erittäin pahoja asioita silloiselle tyttöystävälle ja se oli sen isäpuoli.
Ja nuoren miehen sydänhän täyttyy vihasta, kun kuulee tästä asiasta. Ja me toimittiin omalla tavallamme, kuten katu maailmaan kuuluu. Ja aika pahasti piestii tämä henkilö. Joutui sairaalaan pariksi viikkoa. Ja... Mutta se ei ollutkaan mikä tahansa kaveri, vaan se oli entinen vankilakaveri. Ja se rupesi jahtaamaan mua, etsimään mua aseen kanssa. Ja Korsossa etsi mua, tai yritti löytää mut tilaisuuden tulle. Ja pari kertaa pääsin livistään niistä tilanteista. Yhden kerran hän löysi mut. Ja kun tietää, ettei ole mitään syytä tuolla ihmisellä olematta painaa liipasinta nytte, että elämä päättyy tähän, niin tavallaan se vetää aika tyhjäksi siinä hetkessä itsensä. Mm. Ja kun oli vasta pienestä nousu humalassa, ei ollut edes sitä ylenpalttista rohkeutta, mitä humalapäissä ehkä oli, niin silloin luulin, että nyt kuolen. Että nyt en enää pääse karkuun tilannetta. Mutta mä kuitenkin siitä tilanteesta pääsin Pälkähästä. Se oli keskellä Korsoa, kuitenkin siinä olisi ollut silminnäkijöitä. Ja silloin mä päätin, että se ei ole minä kaveri, joka kuolee ennen aikoa, vaan se on tämä kaveri. Ja ihminen, joka ei tunne Jumalaa ennestä, jolla ei ole tämmöistä moraalista koodia, niin kuin mulla ei ollut. Mä olen täysin moraaliton kaveri monessa suhteessa. Niin mä rupesin ihan rationaalisesti miettimään ja kerron mun kavereille, jotka on sitten vähän alamaailma syvemmissä vesissä uivia, että voitteko auttaa mua tässä tilanteessa. Ja kun olisi pitänyt tehdä päätös siitä, että antaa luvan tarttua toisen ihmisen elämään, niin silloin mä rupesin muistamaan näitä hengellisiä asioita, joita mun kaverit oli puhunut, jotka oli tullut uskoa siinä elämän rinnalla useita. Ja mietin, että jos Jumala on olemassa sittenkin, niin en mä tätä salassa voi tehdä, vaikka tästä en yhteiskunnallekin jäisi. Ja se sai mut haastamaan sen, että mä rupesin koettelemaan Jumalaa, kun yksi Jani oli tullut aikaisemmin uskoon, mä koettelin, se sanoi mulle, että koettele Jumalaa, onko se olemassa. Ja se varoitti mua Korsossa kerran, että älä tee sitä, mitä sä mennät tehdä. Ja mä ajattelin, että mistä toi voi tietää, mitä me ollaan tekemässä. Niin silloin mä koettelin rukouksessa Jumalaa, Jumala vastasi semmoiseen niin älyttömään ihmeelliseen rukoukseen, mä tein semmoisen ihme rukousvastauksen, josta tuli selkeä vastaus. En mä toki sen takia uskoa tullut vielä, mutta se sai mut varovaiseksi, epäileväksi siihen, että jos on olemassa jotain korkeampaa, niin mun täytyy tämä asia selvittää. Tämän johdostahan mä rupesin etsimään sitä hengellistä asiaa. Ja oikeastuna kerrottuna sen, että kiitos Jumala, että mitään hölmöjä ei tehty. Ja uskontulon jälkeen menin selvittämään tämän asian tämän miehen kanssa. Ja odotin tietysti vastausta, tuleeko se kosto edelleen, mutta yleensä näissä maailmoissa, missä eletään, jossa on väkivaltaa ja muuta paljon, niin siellä kuitenkin kun ihminen on löytänyt elämässä uuden suunnan, niin se asia pystyy sopia ja sovittaa. Ja myöhemmin rukoilin myös tämän miehen puolesta. Joidaan kuukausia sen jälkeen hän itsekin haki ahdistuksensa apua. Ja siinä mielessä olen kiitollinen Jumala, että Jumala senkin kovan kurituksen ja koulun kautta ohjasi mut sinne armon tielle, missä ainoastaan voi elämä pysyvästi muuttuu ja tulevaisuus muuttuu. Ja ne on vähän semmoisia hiuksen hienoja valintoja tai tilanteita tai sattumia tai muita, jotka tavallaan vaan niin kuin huomaa, että tuosta olisi voinut, niin kuin sanoit, että sä olit et ainoastaan pimeydessä, vaan sä olit pimeä. Niin tavallaan siinä olisi voinut se pimeys vaan syvetä. Tuli vaan tuosta mieleen, kun luin tuon sun kirjan, niin sulla oli aika erikoinen rukousvastaus myöskin tähän yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen nähden, niin en ole kyllä sellaista rukousaihetta koskaan kuullut, mutta pystytkö lyhyesti kertomaan, mikä liittyy sun vaaliin? Oliko se numeroon? Politiikkaan tai lähtemiseen. Niin, siellä oli mielenkiintoinen. No joo, no tämä onkin tavallaan aika monen johdatus ollut kanssa, että mä en ole politiikkaa itse asiassa koskaan pyrkinyt ja halunnut lähteä oikeastaan. Ja vuonna 2008 oli semmoinen tilanne, että me oltiin muutama ystävän kanssa Korsossa. Ja sitten kaverit sanoi, että mennään tuon Korson torilla, siellä on tämmöinen perussuomalaisten silloinen puheenjohtaja Timo Soini paikalla. Ja se oli vähän ne kuntavaaleja. Ja me mentiin tietysti sitten järjestöjohtajana ollut 10 vuotta ja kaveritkin oli. Mentiin pyytää resursseja tehdä nuorisotyötä. No siellä sitten se Timo piti oma puheensa ja puhutti omaa sanomaansa. Ja sitten se haastoi meitä, että valitkaa siitä yksi henkilö, että hän ei pysty auttamaan paikallista tasolta ja saada varoja tähän työhön, vaan valitkaa yksi ja ajakaa valtuustoon ja menkää itse päättämään niitä. No se oli meille yllätys kaikille, koska ei me oltu varauduttu siihen, että me emme tässä politiikkaa. Ja sen jälkeen, lyhkäisesti sanottuna, kukaan ei halunnut lähteä politiikkaan, vaikka tunti siinä väännettiin. Mutta mun kaverit alkoi sitten painostaa mua, että jonkun meidän pitää lähteä, tässä on 3 päivää aikaa päättää.
Ja sitten sormet osti mua, kun ei saatu ketään muut lähteä. No vaimo antoi siihen luvan, yllätys vaan, meilläkin on hallituksemme jokaisella taustalla, joka oli sinänsä jo ihme, että yleensä se rajoittaa näissä menossa, mutta mä rukoilin sitten Jumalat näin, että okei, Jumalasta on sun tahto, että mä lähden politiikkaa vaikuttamaan, niin anna mulle jotkut semmoiset niin kuin merkit tai tämmöiset niin kuin vahvistukset siihen. Ja mä rukoilin sitten näin, että kun kuulin, että vaalinumerot arvotaan kaikille ehdokkaalle, niin mä ajattelin eka, että okei, Jumala, anna mulle sitten vaalinumero 7 tai 10. Että kun ne on semmoisia helppo muistisia numeroita, ja niillä on joku raamatullinen merkityskin näin numerolla. Ja sitten kun vaalinumerot arvottiin ja tuli, niin mä sain vaalinumero 493. No, jokainen arvaa sitten siinä vaiheessa, kun ruvetaan vaalinumeroita miettimään, niin sanoin, että ei heitä nyt mennyt ihan sinne päin, mitä mä pyysin. Ja tein vaalityötä, ja 2 viikon jälkeen, kun oli tehty 2 viikkoa vaalityötä, numerohan tulee kuukausi ennen vaaleja, niin totesin sen, että on ihan pähkähullu homma tämä politiikka. Että täällä ei riitä, että sä taistelet muiden puolueiden kanssa eri asioista, vaan omassa puolueissaan ja porukoissakin on sitä samanlaista kahnausta kuin monessa, vaikkapa joskus seurakunnassakin on. Ja mä ajattelin, että tämä ei voi olla jumalaista, mä oon politiikassa täällä ihmisten kanssa riitelemässä jopa näissä asioissa, niin että miksi et Jumala antaa minulle 7 tai 10 tästä vaalinumerosta. Siinä mä rukkailin uudestaan, mä sanoin, että Jumala, jos tämä on sinusta, niin anna mulle saman verran ääniä kuin minulta vaalinumero 493. Kerron se sitten vaimolle ja vaalipäällikölle ja kavereille, että tämän verran pitää saada ääniä, että tehdään semmoinen vaalityö. No vaalilta tuli, lyhkäisesti menin siihen mielenkiintoisten asioiden yli tästä hetkestä siihen, kun tuli vaalitulos. Niin illalla huomasin, että numeroita tulee ihan riittävästi pääsee valtuustoon, mutta ei tule niin paljon, että mä saan tämän lähes 500 ääntä. Ja illalla sitten siinä puoli 12 maissa, kun tulos oli selvillä, niin menin masentuneena nukkua, että tuli liian vähän ääniä. Ja sain 486 ääntä. Ja aamulla meni vielä tekstitv:stä katsoa, että olisiko tilanne muuttunut. Ei ollut muuttunut. Ja kyselin sitten Jumalalta, että 7 ääntä jäi uupumaan. Niin miksi mä voin saada sitä samaa lukua, niin tässä olisi selkeä vahvistus mulle, että politiikassa pitää mennä eteenpäin. Tai tällä tiellä. No siinä kävikin sitten silleen, mä lähdin siitä sitten lomalle, oli viikon pois Suomesta ja tulin takas. Niin kuulin, että yksi vantaalainen valtuutettu oli tippunut kokonaan pois. Pro Vantaa liike oli aikanaan, silloin niillä oli yksi valtuutettu, kun oli ollut tarkistuslasket äänet. No mullahan heräs toivo lentokentältä tullessa, että hyvän aikaista on tarkistettu ääniä ja meidän kylässä on yksi tippunut pois. Niin kelle ne äänet on mennyt? Ja oliko oli jännittävä hetki odottaa puoli tuntia siinä, että pääsee vauvas ylistä tietokoneen ääreen katsomaan sitä tulosta. Ja tokihan siellä sitten oli tulos muuttunut. Siellä kun niitä numeroita katsottiin, niin arvat varmaan monta ääntä mulle sitten oli tarkistuslaskennassa tullut lisää. 7 ääntä. Ja se oli mulle semmoinen vahvistus siitä, että Jumala haluaa meitä tämmöisissä arkiasioissakin johdattaa ja vahvistaa ja rohkaista mennä eteenpäin, mitkä ei ole helppoja teitä. Politiikan tie ei ole helppo tie, eikä sen niin kuin kanssa elää myös perheenä, koska se vaatii paljon perheitä. Mutta se oli mulle ensimmäinen konkreettinen vastaus Jumalalta siitä, että politiikka on meitä kaikkia ihmisiä varten ja myös minua varten. Ja tämmöisiä erilaisia rukousvastauksia Jumala on antanut paljon muitakin. Ja uskallan sanoa sen kaikille myös kuulijoille sitä, että kannattaa koetella Jumalaa ja rukoilla, koska Jumala haluaa vastaa meidän rukouksia. Sen takia kysyin, kun tässä kirjassa on paljon tällaisia niin kuin elämään liittyviä, lapsuuteen liittyviä. Sulla oli monia eri tilanteita lapsuudessa ja nuoruudessakin, jotka ei pysty tässä käsittelemään, mutta tämä kirja tuo. Ja ajattelisi, että kun on kansan edustajaksi päässyt, niin haluaa vähän niin kuin peitellä menneisyyttä ja menneisyyden asioita. Mutta sä oot laittanut ne kansiin ja jos ymmärsin oikein, niin sä oot jopa kansan edustajille antanut tätä kirjaa nähtäväksi, että minkälaista taustaa, että sä saanut aseita niin kuin naapurille. Joo, siis toki mun elämäntarina on avoin ja on eduskuntaa kaikille jakanut se, meillä on 1000 henkeä töissä siellä, että tavallaan niin kuin avoimuus mun mielestä on se ainoa tapa tehdä hyvää politiikkaa ja tavallaan varsinkin auttaa nuoria ja ihmisiä, joilla on haasteita elämässä vaikkapa sairauden kanssa ja muiden kanssa. Ja sinänsä niin kuin on huomannut sen, että kuitenkin se oma elämä, vaikka se on ollut hyvin rososta ja rikkinäistä
vuosia, niin ne on kääntynyt tavallaan siunaukseksi sinänsä, että on pystynyt sitten asioita ymmärtämään toisella tavalla. Sitten on niin kuin politiikassa halunnut ajaa niitä asioita voimakkaasti, kuten näiden vähempiosaisten resursseihin, rahoituksia ja lainsäädäntöihin sellaisia lakeja, jotka auttaa erityisesti. Mm. Joo, sä kerrot tuossa, että teet myöskin tämmöistä auttavaa nuorisotyötä aika pitkälle ennen näitä päiviä. Muuten ihan ohi menneen, niin mistä tämä kirjaa saa vai saako sitä mistään vai onko se vaan tämmöinen niin kuin... Kyllä niitä vielä saa. Tämä on vielä varsinkin nyt, jos tämä jouluksi haluaa ottaa, niin näitä saa suoraan mun verkkosivulta. No niin. www.mikaniikko.fi ja siellä on henkilöt, jotka näitä postittaa omistuskirjoituksen kanssa, että jos joululajaksi Markku haluaa tilata niitä sukulaisille, niin tilaa sieltä. Ei varmasti kylmäksi jäädä 300 sivua täyttä asiaa. Täytyy sanoa vielä, että tässä on toinen kirjoittaja, mun avustaja. Itse mä oon kirjoittanut tämän ja avustaja on stilisoinut sitten sellaiseen muotoon, että sen ymmärtää muutkin. Joo, olen lukenut paljon kirjaa ja täytyy sanoa, että erittäin hyvä kirja, erittäin rehellinen ja erittäin avaava kirja. Mä kiitän oikein sydämestäni Mika Niikko tästä pienestä hetkestä, jossa avasit elämää ja avasit myöskin mahdollisuuksia. Ja mulle tulee voimakkaasti tämmöinen ajatus mieleen, että muutos on vielä tänäkin päivänä mahdollista. Ja jos on yksilöelämässä sinun elämää muutettu, niin se on jokaiselle toisellekin mahdollista. Ja tätä me varmaan yhdessä tässä tehdään työnä niin näissä TV-studioissa kuin muuallakin. Joo, ja kiitos siitä, että tekin teette työtä omalta osaltanne, koska ei ole sellaista ihmistarinaa, joka ei tarvitsisi sen mahdollisuuden kertoa siitä. Ja itse tavallaan toivon, että mahdollisimman moni ihminen saisi tukea niistä tarinoista, mitä teidänkin ohjelman kautta tulee. Kiitos sinulle, Markku, siitä. Näin, tunnelmiin. Kiitos. Kiitos.